terve pitkästä aikaa. Mä ajattelin tehdä tämmösen pienen videopäivityksen siitä, kun mulla oli toi Noble Chairsin Icon tuoli nyt reilu vuoden käytössä. Niin mä ajattelin tehdä semmosen päivitysvideon siitä, että miten toi tuoli on kestänyt, onko se valkoisena ottanut mustaa väriä, onko se aivan törkysen näköinen ja onko se aivan riekaleinen ja onko kaikki mekanismit pettänyt ja itse asiassa onko koko tuolia enää edes olemassakaan. Heti tähän alkuun voin sanoa, että tuoli on edelleen olemassa ja tämän videon tarkoituksena oikeastaan olikin näyttää se, miten hyvin tuo tuoli on kestänyt mun jokapäiväistä käyttöä jo yli vuoden verran. Viime vuoden lokakuussa mä siis ostin ton tuolin. Mä vähän mietin, että onko se valkoinen väri se oikea väri vai ottaako se liikaa sitten esimerkiksi vaatteesta väriä tai kun mä lähmin sitä kourillani tai kun siihen kaatuu kahvit tai lentää ketsupit tai jotain muuta vastaavaa, vaikka eihän tietenkään kukaan syö tietokoneen pöydän ääressä. Sen lisäksi mä ostin siihen noin ehkä viime helmikuussa, mä tein videonkin tänne YouTubeen siitä, että mä ostin tuohon semmoisen huoltosarjan, eli siinä on puhdistusaine ja sitten siinä on semmoinen niin kuin tavallaan hoitoaine, mikä jää siihen pintaan, jonka pitäisi vähän sitten estää sitä, ettei siihen niitä jälkiä jää. Sen lisäksi, jos mä oon ostanut uudet farkut, esimerkiksi täysin mustat tai semmoiset siniset, ja varsinkin jos niissä on ollut lappu, että näistä erehtyy väriä, niin mä oon suoraan sitten pitänyt tuossa tuolissa semmoista tyynyliinaa tai valkoista pyyhettä. En sen takia, että ne jäis ikuisesti ne jäljet tuohon tuoliin, vaan sen takia, että mä en jaksa koko ajan olla sit putsaamassa niitä pois. No, yksi asiakas, mikä kiinnostaa, niin on se, että miten meni kesä. Oli lämmin kesä, mun pelihuone on tosi kuuma kesäsin. Täällä ei vaihdu ilma, täällä oli lähemmäksi 40 astetta lämmintä. Ja kyllä se ihan hyvin kesti, vaikka toi on tekonahkaa toi tuoli. Toki ehkä selkäpiissä otti vähän sellaista pientä, että olisi kiva, kun olisi vähän tuuletusta, mutta ei se oikeasti kovinkaan paha ollut. Mä olin ehkä olettanut, että toi olisi paljon pahempi toi tekonahka lämpimemmällä keillä, joten kesä meni ihan hyvin. Näin leutona talvenakin on mennyt ihan hyvin. Tää mun huone on aika lämmin, niin ei oo mikään semmonen, että aamulla kylmä tuoli odottaisi. Mä itseasiassa just tossa äsken putsasin ton tuolin ja mun täytyy sanoa, että siitä lähti ihan aivan hirveet skeilät. Mä luulin alun perin, että noin jotain varjoja noista kahvoista tai jotain, niin se olikin aivan törkysen näköinen. Ja toi sieni, millä mä putsasin sitä, niin on kyllä aivan musta. Et kun mä otin sen tosta kaapista ja olin pessyt sen pesukoneessa, niin se oli valkoinen. Nyt se on sitten lähinnä tommonen musta. Mut kaikki ne tahrat, mitä oli tullut tohon tuoliin, varsinkin tonne niinku tuolin sivuille ja tohon istumaosan reunoihin, niin on tosiaan lähtenyt pois. Siihen ei ole jäänyt jäljen jälkeen. Elikkä toi hoitosarjakitti on tosi hyvä. Mä viimeksi on käyttänyt sitä silloin keväällä. Ennen kesää putsasin uudestaan sen alkutalven jälkeen. Niin on tuossa kerennyt mennä kesät ja kaikki muutkin ohi. Jotenka suosittelen ehdottomasti sitä hoitosarjan hankkimista, mikäli kiinnostaa pitää pelituolista huolta. No mutta onko tämä pelituoli kestänyt? On. Joka ikinen mekanismi tuossa tuolissa on edelleen ehjä. Se ei natise yhtään sen enempää, mitä se on natissa, kun se on tullut kaupasta. Elikkä ainut natina ja kivinä ja kolina tulee aina noista käsinojista, mikä on niin kun mun mielestä kohta pelituolissa kuin pelituolissa, ennemminkin ominaisuus kuin vikaa. En ole vielä yhtäkään sellaista pelituolia nimittäin nähnyt, missä ne ei rätisivät. Mulla aikaisemmin oli AK Racingin pelituoli. Ja se vuoden jälkeen toi istuinosa meni ihan kelvottomaan kuntoon. Eli se mikä tulee tuohon niinku polvitaipeiden kohdalle suurin piirtein, niin se on mennyt muodottomaksi. Tässä tuolissa kaikki on pysynyt aivan suorana. Ei ole tullut kuoppia. Ei ole tullut murtumia, ei ole tullut sellaisia, niin kuin, tiedättekö, että kun on suora näin, niin ei ole tullut sellaisia poimuja. Ei mitään sellaista. Ja edelleen toi istumisjämäkkyys on... Mä ajattelin silloin alun perin, kun mä ostin, että toi on aika jämäkkä tuoli. Ja mä ehkä vähän salaa toivoin, että se olisi pikkasen pehmentynyt. Mutta ei se ole pehmentynyt yhtään mihinkään. Ja se on mun mielestä vaan hyvä puoli. Mun pylly on tottunut siihen jo, että se on jämäkkä penkki. Ja ei ole ollut selkäongelmia.
Ja on tosi tyytyväinen siihen, että mä istun siinä kuitenkin vähintään sen 4-8 tuntia päivässä, niin se jämäkkyys on edelleen kestänyt. Tuo on mun ensimmäinen tuoli, mikä pysyy noin jämäkkäänä yli vuoden. Ja siitä oikeasti niin kuin todella isot pisteet. Pystyy suosittelemaan ainakin siltä osin ihan täysin rinnoin tuota pelituolia. Entäpä sitten tuo ulkokuori? No ei sillekään ole tapahtunut yhtään mitään. Sekin on pysynyt ehjänä, ei ole repsuttunut missään. Mulla on koirakin istunut siinä ja kynsinyt sitä ja hyppinyt siinä ja vaikka mitä. Ei ole alkanut repsuttamaan mikään kulma. Ei ole kulunut mikään puhki myöskään. Eli kaikki on siltä osinkin todella hyvin. No tämä ehkä vähän saattaa kuulostaa siltä, että mä jotenkin ylikehun tuolla tuolle ja se on niinku jumalasta niinku seuraava tai jopa jumalasta yli. Riippuen omasta näkökulmastaan, mutta niin se tuntuisi olevankin. Mä oon kyllä ihan valmis, niin kun sit jos tuo jonain päivänä joskus menee rikki ja tuota mallia valmistetaan, niin mä oon aivan valmis ostamaan sellaisen nahkaisen version, maksamaan siitä niin kun enemmän, jos toi niin kun laatu pysyy niin kun aivan samana. Koska mä oon niin kyllästynyt ostamaan 1-2 vuoden välein uutta pelituolia sen takia, että sit joku niinku menee se päällinen rikki, tai joko se menee muodottomaksi, tai joko se menee halki joku mekanismi. En toki väitä, että kaikilla pelituolilla semmosia ominaisuuksia, mutta mun alle on sattunut sellaisia penkkejä. Kaikki ei ollut ihan pelipelituolia, vaan ikäänkin tuolia. Niin kaikki on kyllä alkanut niinku ränsistyä jollakin tavalla, tai nukkaantumaan, tai menemään jotenkin rumaksi. Niin toi on kyllä pysynyt kaikin puolin niin kuin laadukkaana koko tämän vuoden ajan. Ja toivon, että vielä monta vuotta eteenpäinkin menee, koska on todella tylsistyttävää ja ei yhtään ekologista se, että ostaa uusia tuoleja ihan solkenaan. Edelleenkään ne on vaihtanut tuosta pois ja se saa palvella mua vieläkin. Mutta tämmönen video tällä kertaa. Toivottavasti oli jotain hyötyä, jos olette miettinyt noita Noblechersin tuoleja ja että kestääkö ne. Ja varsinkin tuota hoitosarjaa. Sitä hoitosarjaa suosittelen edelleenkin. En tiedä muista pelituolien merkeistä, onko niillä tarjolla. En suosittele suoriltaan tuota toisen merkkiseen pelituoliin, koska en osaa sanoa, miten niiden materiaalit käyttäytyy. Kannattaa katsoa, onko sun pelituolimerkillä tarjota samanlaista hoitosarjaa. Mutta hei, ensi videon pariin taas. Se on moi moi!